Heippa kaikki! Mä olen Camilla, mä oon opiskeluvalmentajana Mafylla ja mä opiskelen tuolla Turun hammaslääkityksessä 4 vuotta ja olen myös opiskeluvalmennushommissa nyt 4 kautta. Ja nyt mä ajattelin kertoa teille vähän mun hakupolusta lääkikseen. Mä valmistuin lukiosta 2017 ylioppilaaksi ja silloin ei ollut vielä mitään muuta väylää kuin se pääsykoeväylä. Ja tosiaan mä aloitin opiskelut sitten siihen pääsykoeeseen silloin syksyllä 2017. Ja mä opiskelin vuoden päämäärätietoisesti, monta tuntia päivässä, jokainen 8 tuntiakin, tein pitkiä päiviä, 10 tuntia meni välillä rikki. Ja mä en muista pitäneeni ihan silleen hirveästi mitään vapaapäiviäkään, se oli vähän semmoista niinku lukemista ja tekemistä vaan. Ja vielä painotan enemmän sitä lukemista, mikä koitui mun kohtaloksikin, että mä lopulta laskin ihan liian vähän silloin ekana hakuvuonna ja mä jäin todella kauas niinku rajoista. Ja sitten mä miettisin sen jälkeen, että mikä tässä niinku meni pieleen. Mä tein paljon hommia, miksi mä en onnistunut. Ja no mä otin sitten tuon Mafyn itse opiskelumateriaalin plus sitten mä otin opiskeluvalmennuksen. Ja lähdettiin sitten opiskeluvalmentajan kanssa yhdessä miettimään tätä mun niinku viimeistä hakukertaa. Ja tultiin just siihen tuloksen, että mä olin laskenut liian vähän ja nyt keskityttäisiin siihen laskurutiinin kasvattamiseen. Ja sitten kanssa opiskeluvalmentajalta tietty paljon niinku apua siihen aikataulutukseen ja opiskelusuunnitelman tekoon, mikä oli myös tosi tärkeää siinä kohtaa, kun oli ehkä vielä vähän hukassa, että miten paljon kannattaa lukea ja miten. Ja niin, siitä oli iso apu. Ja sitten tosiaan 2019 tämän Mafyn käytön jälkeen niin mä tein ison parannuksen. Mä varmensin noin, oliko se jotain 30, 40, 50, se oli tosi monta 10 pistettä. Se oli ihan huima nousu siihen aiempaan kokeeseen. Ja se ei tietenkään vielä riittänyt ihan sisälle asti, mutta mä niinku tiesin, että mä olen oikealla jäljellä ja sain siihen niinku apua. Ja totesin siinä kohtaa, että myös seuraavana vuonna ottaisin Mafyn ja haluaisin sitten ottaa lähikurssin. Ja 2019 syksyllä mä otin Mafyn lähikurssin sitten. Ja se oli mulle tosi positiivinen yllätys se lähikurssi siinä mielessä, että se ei ollut sellaista luennointia. Koska mullakin oli se, että mun täytyy niinku laskea ja silleen, että se luennointi ei niinku auttanut itseään siinä kohtaa, niin oli tosi kiva, että sieltä laskettiin ja sitten siellä sai aina niinku apua vaan viittaamalla, että kun tuli joku vaikea lasku vasta, niin hyödyin tosi paljon siinä, että sai niinku siellä apua ja sai kysyä myös muitakin asioita, jos joku asia oli epäselvää, joku niinku teoria tai jotain, niin pystyy kysymään, että voisiko tämä niinku selventää mulle opettaja, kun mä en nyt handla tätä. Ja tosiaan silloin 2020 sitten tuli meidän kaikkien tuntema korona. Sitten koe muuttui aika paljon kaksiosaiseksi ja se kaksiosaisuus ehkä koitui myös munkin kohtaloksi. Ja 2020 ovet ei vielä auennut kouluun, mutta mä olin edelleen niin sitä mieltä, että sen lääkityksen hoitajan ja otin sitten vielä kerran Mafyn 2021 koetta ajatellen. Niin aloitin valmistautumisen silloin 2020 syksyllä ja mulla oli opiskeluvalmentaja siinäkin. Mulla oli joka hakuvuosi opiskeluvalmentaja ja mulla oli Mafyn matskutkin. Ja nyt me keskityttiin opiskeluvalmennuksessa erityisesti niinku siihen, että mä saisin sen koejännityksen pois, tai ei kokonaan pois, ei sitä ikinä kokonaan voi saada pois, mutta silleen, että se ei olisi rajoittava tekijä enää siinä mun pois suoriutumisessa. Ja lisäksi semmoista itseluottamuksen kasvattamista, koska niin kun tämmöiset lukusuunnitelmat ja tämmöiset on olemuta nyt selkeitä ja vanhaa tuttua kauraa. Ja nyt oli vaan niinku semmoinen viimeinen loppusilaus, mitä niinku opiskeluvalmentajan kanssa mulle työstettiin, että se itseluottamuskuntoa. Ja sitten se 2021 mä tein silloin myös tämmöisen pienen päätöksen, että mä vaihdoinkin sen yleislääkiksen hammaslääkikseen. Otin vähän lisää tietoa sitä hammaslääkiksestä ja mä totesin, että se on ehkä enemmän mun juttu. Kuitenkin sellainen käsillä tekeminen, niin hain sit sinne. Ja silloin 2021 tosiaan ne ovet aukesi sinne kouluun. Meni mun mielestä 20 pisteellä ainakin niin yli rajojen, että se menisi jo reippaasti niin yli rajojen. Ja oli niin kokeen jälkeen oli onnistunut fiilis ja semmoinen, että nyt niin teki asiat oikein. Ja en olisi siis kyllä varmastikaan koulussa ilman niin näitä Mafyn matskuja, mutta kans yhtä tärkeää mulle oli se, että mulla oli opiskeluvalmennus siinä. Koska se, että oli joku tuki ja turva, kenen kanssa pystyi juttelemaan aina niin niistä kaikista niin mieltä askarruttavista asioista. Ja sitten kun ei viittinyt kaikkea kuitenkaan kaata aina lähestenkään niskaan, niin oli kiva, että oli joku semmonen, ketä 2 viikon välein soitti mulle ja kenelle maksetaan siitä, että hän kuuntelee mua. Ja sitten niin oli tällainen tukihenkilö, niin se oli tosi tärkeää itselle. Ja ehkä tässä mun hausta nyt semmonen opetusta oli siis, otti 5 hakukertaa. No 2017 on vähän semmonen, kävin katsomassa kokeen, kun valmistuin lukiosta, että onko se nyt sitä, että mä en tiedä laskenko mä sitä edes. Että ehkä sillä että jos haluat oikeasti jotain, niin tee sen eteen töitä. Ja jos sä huomaat matkan varrella, että asiat ei etene,
niin sit niinku reflektoi, että mikä voi olla niinku ongelma ja muuta sun toimintamalleja sen mukaan. Ja siihen just noi opot oli tosi iso apu, koska sitten just heidän kanssa pystyttiin aina miettimään, että missäköhän mättää, että mikä siinä kokeessa meni vaikka edellisvuonna pieleen ja mitä nyt tehdään toisin, jotta nyt sit onnistuisi. Älkää ikinä antako muiden ihmisten määrittää sitä, että mitä te haluatte tehdä. Ja mä sain tosi paljon kuulla haun aikana kanssa semmoista, että kun niitä hakuja alkoi olemaan takana jo useampia, että kannattaisiko nyt tehdä jotain muuta tai hakea jonnekin muualle, että olisiko joku helpompi ala kuitenkin sulle. Ja se oli semmoinen, että siitä tuli aina aika paha mieli, mutta ei saa antaa tuommoisten kommentteja vaikuttaa, koska oikeasti kukaan muu kun se hakija itse ei tiedä, millaista hakeminen on tuonne kouluun. Ja sen takia just on äärettömän tärkeä vertaistuki, mitä sitten opiskelijavalmentajat antaa kivasti. Mä toivotan nyt vaan paljon tseppiä kaikille, ketä tällä hetkellä hakee kouluun ja uskokaa itsenne, kyllä te siihen pystytte.